tänään lukuvuorossa Matka kaaokseen. Oppiumin iloista ja kiroista on kirjoitettu paljon. Taide on tehnyt De Quincyin kuvailemat nautinnot ja kauhut ja Baudelairen keinotekoiset paratiisit kuolemattomiksi. Ja maailma tuntee hyvin niiden hämärän valtakuntien kauneuden, kauhun ja mystisyyden, joihin houreinen uneksia kulkeutuu. Mutta miten paljon onkin kerrottu, kukaan ei ole vielä tohtinut selventää mieleen avautuvien harhojen olemusta, eikä antaa vihjeitä suunnasta, johon tuntemattomat tiet koreudessaan ja eksoottisuudessaan huumeen nauttijaa vastustamattomasti vievät. De Quincyin ne veivät Aasiaan, tuohon epämääräisiä varjoja kuhisevaan maanosaan, jonka kaamea muinaisuus on niin kaikki nielevää, että jo rotu ja nimi tuntuvat musertavan nuoruuden ihmisestä suunnattomalla vanhuudellaan, mutta pidemmälle hän ei rohjinnut mennä. Ne, jotka ovat jatkaneet pidemmälle, ovat harvoin palanneet, ja silloinkin, kun ovat palanneet, he ovat olleet joko mykkiä tai täysin järkeä vailla. Minä käytin oopiumia vain kerran, ruttovuonna, kun lääkärit koettivat helpottaa tuskia, joiden syytä eivät voineet parantaa. Sain ainetta yliannoksen. Lääkäri oli sekaisin kauhusta ja uupumuksesta, ja matkasin todella kauas. Palasin lopulta takaisin elävänä, mutta yöni täyttyvät yhä merkillisistä muistoista, minkä ole sen koommin sallinut lääkärin antaa minulle oopiumia. Kipu ja yskytys päässäni oli täysin kestämätön, kun huume annettiin. Tulevaisuudella ei ollut väliä, halusin vain paeta joko lääkkeen, tajuttomuuden tai kuoleman avulla. Olin puolisekavassa tilassa, joten minun on vaikea määrittää tarkkaa siirtymän hetkeä, mutta luulen, että vaikutus alkoi hieman ennen kuin jyskytys lakkasi olemasta tuskallista. Kuten kerroin, kyseessä oli yliannostus, joten aistimukseni olivat luultavasti kaikkea muuta kuin normaalit. Päällimmäisenä oli voimakas putoamisen tunne, joka oli omituisesti irrallaan painovoiman ja suunnan ajatuksesta, mutta sen rinnalla kulki myös vaikutelma mittaamattoman suuresta ja tavattoman monenkirjavasta näkymättömästä tungoksesta, joka liittyi minuun jollain tavalla. Välistä tuntui, että niinkään itse pudonnut, vaan universumi ja aikakaudet kiitivät ohitseni. Yhtäkkiä kipu lakkasi ja aloin mieltää jyskytyksen pikemminkin ulkoa kuin sisältäpäin tulevaksi. Putoaminen oli myös lakannut, ja sen tilalle oli tullut tunne rauhattomasta, tilapäisestä levosta, ja kun kuuntelin tarkasti, kuvittelin jyskeen olevan peräisin valtavasta, tutkimattomasta merestä, jonka mahtavat tuhoisat hyökyaallot raastoivat autiota rantaa hirmumyrskyn jälkeen. Sitten avasin silmäni. Hetkeen en saanut selvää ympäristöstäni. Se oli kuin epätarkka, heijastettu kuva, mutta vähitellen tajusin olevani yksin oudossa, mutta kauniissa huoneessa, johon tuli valoa monista ikkunoista. En kyennyt muodostamaan tarkkaa käsitystä tilasta, sillä ajatukseni olivat yhä sekavat, mutta huomioin moniväriset matot ja verhot, taidokkaasti veistetyt pöydät, tuolit, jalkajakkarat ja divaanit sekä sirot, vaasit ja koristeesineet, jotka antoivat eksoottisen vaikutelman olematta kuitenkaan varsinaisesti vieraita. Nämä seikat panin merkille, mutta ne eivät kuitenkaan kauan olleet tärkeimmillä sijalla mielessäni. Tietoisuuteni alkoi tunkeutua hitaasti, mutta vääjäämättömästi kaikki muut vaikutelmat ylittäen pyörryttävä tuntematon pelko, joka oli sitäkin suurempi, koska en kyennyt erittelemään sitä, ja koska se tuntui kohdistuvan johonkin salavihkaa lähestyvään uhkaan, ei kuolemaan, vaan johonkin nimettömään ja tuntemattomaan, joka oli sanoin kuvaamattoman paljon kaameampaa ja iljettävämpää. Pian tajusin, että pelkoni suora symboli ja herättäjä oli paha enteinen jyskytys, jonka kaiku takoi lakkaamatta ja mielipuolisesti väsyneissä aivoissani. Se kuulosti tulevan jostain ulkoa ja alhaalta, ja siihen yhdistyi kauhistuttavia mielikuvia. Minusta tuntui, kuin silkkiverhojen takana olisi vaan nyt jokin karmea näky tai asia, ja välttelin katsomasta ulos kaarevista ristikkoikkunoista, jotka avautuivat hämmentävästi joka suuntaan. Nähdessäni ikkunoissa luukut, suljin ne kaikki, pitäen katseeni poissa ulkoa. Sitten sytytin yhdeltä pieneltä pöydältä löytyneillä tuluksilla ne lukuisat kynttilät, joita seinillä oli arabialaisissa pidikkeissä. Suljettujen ikkunaluukkujen ja keinovalon suoma lisääntynyt turvallisuuden tunne tyynytti jonkin verran hermojani, mutta en päässyt eroon
monotonisesta jyskeestä. Nyt kun olin rauhallisempi, äänestä tuli yhtä kiehtova kuin pelottavakin, ja minut valtasi ristiriitainen halu etsiä sen aiheuttaja huolimatta kammostani. Avasin oviverhon huoneen siltä sivulta, joka oli lähimpänä jyskytystä, ja näin pienen ja runsaasti verhotun käytävän, jonka päässä oli kaiverrettu ovi ja iso ulokeikkuna. Tämä ikkuna veti minua puoleensa vastustamattomasti, vaikka määrittelemätön pelkoni tuntui lähes yhtä kovasti pidättelevän minua. Kun lähestyin ikkunaa, näin kaoottiset vesipyörteet kaukaisuudessa. Saapuessani ikkunaan ja vilkaistessani joka puolelle, typerryttävä kuva ympäristöstäni iski tajuntaani täydellä tuhovoimalla. Näky, joka eteeni avautui, oli ennennäkemätön. Sellaista ei yksikään elävä ihminen ollut voinut kohdata muualla kuin kuumehoureissa tai oopiumin aiheuttamissa helvetillisissä harhoissa. Rakennus seisoi kapealla niemekkeellä. Paikka oli nyt kapea niemeke. Kokonaiset 100 metriä maan kohdan yläpuolella, jonka oli aivan vasta täytynyt olla mielipuolisesti kuohuvien vesien kurimuksen keskellä. Talon molemmin puolin mereen putosi hiljattain koverrettu punainen rotko, ja edestäpäin vyöryi yhä hirmuisia aaltoja, jotka söivät maata pelottavan tasaisesti ja yksitotisen vakaasti. Noin 1,5 kilometrin päässä kumpuili vähintään 15 metrin korkuisia uhkaavia hyökyaaltoja, ja kaukaisessa horisontissa puistattavat irvokkaan muotoiset mustat pilvet roikkuivat taivaalla uhkaavina kuin inhat haaskalinnut. Aallot olivat tummat ja purppuraan vivahtavat, lähes mustat, ja raastoivat perään antavaa punaista mutaa kuin kömpelöt ahnaat kourat. Minulle tuli pakostakin tunne, että jokin myrkyllinen meressä asuva mieli oli julistanut hävityssodan kaikkea kiinteää maata vastaan, kenties vihaisen taivaan yllytyksestä. Toitessani lopulta luonnottoman näyn aiheuttamasta typeryksestä tajusin olevani todellisessa hengenvaarassa. Sillä välin kuin tuijotin, alapuolella olevasta maasta oli vajonnut mereen monta metriä, ja tuota pikaa talo syöksyisi raivoisasti piiskaavien aaltojen syövereihin. Siispä riensin rakennuksen toiseen päähän, ja löytäessäni oven astuin siitä empimättä, ja lukitsin sen perässäni sisäpuolelle ripustetulla erikoisella avaimella. Näin nyt enemmän ympärilläni levittäytyvästä merkillisestä seudusta, ja huomasin eriskummallisen jaon, joka vihamielisen meren ja taivaan kannen välillä näytti vallitsevan. Olosuhteet mereen pistävän ulokkeen kahta puolen olivat erilaiset. Vasemmalla, eli sisämaan puolella, oli lempeästi kumpuileva meri, jonka isot vihreät mainingit vierivät rauhaisasti kirkkaan auringon alla. Jokin tämän auringon olemuksessa ja asennossa sai minut vavahtavaan, mutta en kyennyt silloin, enkä kykene vieläkään selittämään kammoni syytä. Oikealla oli myös meri, mutta se oli sininen ja tyynni ja kareili vienosti, mutta taivas yläpuolella oli synkempi ja aaltojen huuhtoman maan väri lähempänä valkoista kuin punertavaa. Seuraavaksi käänsin katseeni maalle päin ja sain uuden aiheen hämmästykseen, sillä kasvillisuus oli täysin vierasta. Se ei muistuttanut mitään, mitä olin aiemmin nähnyt tai mistä olin lukenut. Kasvilajisto oli ilmeisesti trooppista tai vähintäänkin subtrooppista, mihin päätelmään minut johti äärimmäinen kuumuus. Välillä olin näkevinäni siinä merkillisiä yhtäläisyyksiä kotimaani flooraan ja kuvittelin, että tutut kasvit ja pensaat voisivat saada sellaisen muodon mullistavan ilmastonmuutoksen vaikutuksesta, mutta kaikkialla kasvavat jättiläispalmut olivat yksiselitteisen vieraita. Talo, josta olin juuri poistunut, oli pieni, oikeastaan pahainen mökki, mutta se näytti olevan marmoria ja arkkitehtuuriltaan outo sekoitus, omalaatuinen yhdistelmä lännen ja idän muotokieltä. Nurkissa oli korinttolaiset pylväät, mutta punainen tiilikatto oli kuin kiinalaisessa pakodissa. Ovelta vei sisämaahan päin runsaan metrin levyinen, epätavallisen valkoinen hiekkapolku, jota mahtavat palmut ja tunnistamattomat kukkivat pensaat ja kasvit reunustivat kahta puolen. Se kulki lähempänä niemekkeen sitä reunaa, jonka alapuolella meri oli sininen ja maa lähestulkoon valkoinen. Tunsin, että minun oli pakko paeta pitkin tätä polkua, aivan kuin jonkin pauhaavassa meressä asuvan pahan hengen takaa ajamana. Alkuun se nousi loivasti, kunnes saavuin matalan harjanteen päälle. Näin takanani näkymän, jota olin paennut.
koko niemekkeen mökin ja mustan veden, toisella puolella vihreän meren ja toisella sinisen ja tuntemattoman ja nimettömän kirouksen, joka lepäsi kaiken yllä. En nähnyt sitä enää koskaan uudestaan ja olin usein ihmetellyt. Tämän viimeisen silmäyksen jälkeen harpoin eteenpäin ja tarkastelin edessäni avautuvaa näkymää sisämaahan. Kuten kerroin, sisämaahan päin mentäessä polku kulki oikeanpuoleista rantaa. Nyt edessä ja vasemmalla aukesi tuhansien eekkerien laajuinen suuremmoinen laakso, jossa trooppiset heinät huohuivat päätäni korkeammalla. Aivan näkökenttäni rajamailla kohsi jättiläismäinen palmu, joka kiehtoi minua ja houkutti puoleensa. Siihen mennessä ihmetys ja pako meren vangiksi jääneestä niemekkeestä olivat suurelta osin karkottaneet pelkoni, mutta kun pysähdyin ja lyhistyin polulle uupuneena, upottaen hajamielisesti käteni lämpimään kullanvalkoiseen hiekkaan, minut valtasi uusi, voimakas vaaran tunne. Pirulliseen meren jyskeeseen tuntui yhdistyvä jokin pitkässä, suhisevassa heinikossa lymyilevä kauhu ja aloin huudahdella ääneen katkonaisesti. Tiikeri! Tiikeri! Onko siellä tiikeri? Peto! Peto! Petoako minä pelkään? Ajatukseni harhailivat lukemaani muinaiseen klassikotarinaan tiikereistä. Pinnistelin muististani kirjailijan nimeä, mutta en saanut sitä mieleeni. Sitten muistin pelkoni keskellä, että tarinan oli kirjoittanut Rudyard Kipling. Jos kohta minusta ei ollut lainkaan outoa, että olin pitänyt häntä muinaisena kirjailijana. Toivoin, että minulla olisi ollut kirja, jossa tarina oli, ja olin jo melkein lähtenyt hakemaan sitä tuhoon tuomitusta mökistä, kun terve järki ja palmun kutsu estivät aikeeni. En tiedä, olisinko ilman valtavan palmun houkutusta kyennyt vastustamaan vetoa. Palmun kutsu hukutti nyt alleen kaiken muun, ja poistuin polulta ja konttasin alas laakson rinnettä, vaikka pelkäsin heinikkoa ja siellä mahdollisesti vaanivia käärmeitä. Päätin taistella henkeni ja järkeni puolesta mahdollisimman pitkään niin mereltä kuin maalta tulevia uhkia vastaan, vaikka pelkäsinkin välistä jääväni toiseksi, kun kammottavan heinikon hulluksi tekevä suhina säästi kaukaisen tyrskyjen äänekästä ja raivostuttavaa jyskettä. Pysähdyin tämän tästä lyömään kädet korvilleni, mutta en päässyt koskaan täysin eroon tuosta vastenmielisestä äänestä. Minusta tuntui, että sain vasta ikuisuuksien päästä raahattua itseni palmun luo ja lepäsin hiljaa sen suojaavassa katveessa. Sitten seurasi sarja tapahtumia, jotka veivät minut sekä haltioitumisen että kauhun äärirajoille, ja muistelen niitä pelosta vavisten, tohtimatta ruveta tulkitsemaan kokemaani heti kohta, kun olin ryöminyt palmun lehväkatoksen alle. Sen oksilta pudottautui alas ylimaallisen kaunis lapsi, jonka veroista en ollut ennen nähnyt. Rääsyisenä ja pölyisenäkin tämä olento muistutti piirteeltään faunia tai puolijumalaa, ja ikään kuin säteili valoa puunsankassa varjossa. Lapsonen ojensi hymyillen kätensä, mutta ennen kuin ehdin nousta ja puhua, yläilmoista kantautui ihanaa laulua, jossa korkeat ja matalat sävelet sekoittuivat korvia hiveleväksi ja taivaallisen kauniiksi harmoniaksi. Aurinko oli tässä vaiheessa laskenut horisontin taakse, ja hämärässä näin lapsen pään ympärillä heikosti loistavan sädekehän. Sitten se puhutteli minua äänellä, joka helisi kuin hopea. Tämä on loppu. He ovat illan hämyssä laskeutuneet tähdistä. Kaikki on ohi, ja me tulemme elämään onnellisina Arinurian virtojen takana teloessa. Lapsen puhuessa erotin himmeää loistetta palmulehvien takaa ja nousin tervehtimään paria, jonka tiesin olevan esilaulajia kuulemassani kuorossa. Heidän täytyy olla Jumala ja Jumalatar, sillä moinen kauneus ei ollut tästä maailmasta, ja he tarttuivat käsiini sanoen: Tule lapsi, olet kuullut äänet ja kaikki on ohi. Teloessa, Linnunradan ja Arinurian virtojen takana on meripihkasta ja Kalseudonista rakennettuja kaupunkeja. Ja niiden moniviisteisissä kupoleissa kimaltavat outojen ja kauniiden tähtien heijastukset. Teloen norsunluusiltojen alla virtaavat joet ovat sulaa kultaa, ja ne kuljettavat huipursia kukkien täyttämään 7 auringon Kyttharioniin. Teloeta ja Kyttharionia asuttaa vain nuoruus, kauneus ja mielihyvä, eikä siellä kuule muita ääniä kuin naurua, laulua ja luutun soittoa. Kultaisten jokien halkomassa teloessa asuu vain jumalia, ja heidän joukossaan sinä olet asuva. Kuunnellessani heitä lumoutuneena tulin yhtäkkiä tietoiseksi muutoksesta ympäristössäni. Palmu
joka hetki sitten oli varjostanut väsynyttä olemustani, oli siirtynyt vähän matkan päähän vasemmalle ja pudonnut kauas alapuolelleni. Kaikesta päätellen leijuin ilmakehässä seurannani paitsi merkinillä lapsi ja säteilevä pari, myös alati kasvava köynnösseppelepäisten, hohtavien nuorukaisten ja neitojen joukko, joiden hiukset leijuivat tuulessa ja ilme oli riemukas. Nousimme yhdessä hitaasti, aivan kuin ratsastain tuoksuvalla tuulella, joka ei puhaltanut maasta, vain kultaisesta tähtisumusta. Ja lapsi kuiskutti korvaani, että minun tuli katsoa koko ajan ylös kohti valon teitä, eikä taakse palloon, jolta oli lähtenyt. Nuorukaiset ja neidot lauloivat nyt sulosointuisia säkeitä luuttujen säestyksellä, ja minut ympäröi niin syvä rauha ja onni, etten ollut sellaisesta eläessäni osannut edes uneksia, kunnes yhden ainoan riitasoinnun väliintulo muutti kohtaloni ja järisytti sieluani. Laulajien ja luutunsoittajien lumoavien sävelten taustalla sykähteli kuin ilkkuvana, pirullisena säestyksenä alapuolisista rotkoista tuon kammottavan meren kirottava jyskytys, ja kun mustat hyökyaallot takoivat viestiään korviini, unohdin lapsen sanat ja käännyin katsomaan tuhon näkymää, jota luulin paenneeni. Katsoin eetterin läpi ja näin kiroukseen joutuneen maan jatkavan pyörimistään samalla kun vihaiset, myrskyävät meret kalvoivat kesyttämättömiä autioita rantoja ja pärskyttivät vaahtoa hylätyn kaupungin huojuviin torneihin. Aavemaisen kuun alla hohti näkyjä, joita en osaa sanoin kuvailla ja joita en voi ikinä unohtaa. Siellä, missä ennen olivat levittäytyneet synnyinmaani runsasväkiset laaksot ja kylät, oli nyt vain kuolleita, savisia aavikoita ja raunioiden ja rappion täyttämiä viidakoita. Ja missä ennen olivat kohonneet esi-isieni mahtavat temppelit, siellä kuohuivat nyt vain meren vaahtovat kurimukset. Pohjois-Navan seudulla höyrysi mätänevien kasvien peittämä haiseva, myrkkyhuuruinen suo sihisten vavahtelevista syvyyksistä vyöryvien, alati kasvavien aaltojen hyökkäyksessä. Sitten yötä leikkasi korvia huumaava paukahdus ja autiomaahan repesi savuava railo. Mutta musta meri vaahtosi yhä edelleen ja kalvoi autiomaata sen kahta puolen, kun kuilu keskellä kaivoi kasvamistaan. Maasta ei ollut enää jäljellä muuta kuin tuo autiomaa, ja yhä kuohuva meri söi syömistään. Yhtäkkiä minusta näytti, kuin jyskyttävä merikin olisi säikkynyt jotain, ehkä maan sisuksen pimeitä jumalia, jotka olivat mahtavimpia kuin pahat vedenjumalat. Mutta vaikka niin olisi ollutkin, se ei kyennyt kääntymään takaisin, ja autiomaa oli kärsinyt liikaa painajaismaisista aalloista, ja niin meri söi lopunkin maan ja virtasi savuavaan rotkoon, antaen sitten takaisin kaiken, minkä oli valloittanut. Se laajenehti pitkin tulvineita maita paljastaen kuoleman ja tuhon. Se valoi kuvottavasti ammoisesta pohjastaan paljastaen pimeän verhoamia salaisuuksia muinaisesta menneisyydestä, jolloin itse aika oli nuori, eivätkä jumalat olleet vielä syntyneet. Aaltojen ylle kohosi vesiheinien verhoamia tuttuja torneja, kuului kalvasta liljan valkeaa valoa kuolleen Lontoon ylle, ja Pariisi nousi märästä haudastaan, saaden ylleen tähtipölyhunnun. Sitten syvyyksistä kohosi torneja ja monoliitteja, jotka nekin olivat vesiheinän peitossa, mutta vieraita. Sillä nämä painajaismaiset tornit ja monoliitit olivat peräisin maista, joiden olemassaolosta ihminen ei ollut koskaan tiennyt mitään. Jyskettä ei kuulunut enää. Vedet vain kohisivat ja sihisivät kammottavasti syöksyessään railoon. Kuilusta nouseva savu oli vaihtunut höyryksi, joka lähestulkoon peitti maailman muuttuessaan yhä sakeammaksi ja sakeammaksi. Se korvensi kasvojani ja käsiäni, ja kun käänsin päätäni katsoakseni, miten se vaikutti kumppaneihini, huomasin heidän kadonneen. Sitten yhtäkkiä kaikki päättyi, ja seuraava muistikuvani on, kun heräsin toipilasvuoteeltani. Maankuoreen revitystä kuilusta kohava höyrypilvi peitti lopulta kaiken näkyvistä, ja taivaan kansi kirkui äkillisestä tuskasta, kun mielipuoliset tärähdykset järisyttivät vapisevaa eetteriä. Yksi mielipuolinen leimahdus ja purkaus ja sokaiseva tuli ja savu ja ukkosmainen jyrinä tuhosivat kelmeän kuun ja se syöksyi tyhjyyteen. Ja kun savu hälveni ja etsin katseellani maata, näin kylmien, oikullisten tähtien muodostamaa taustaa vasten ainoastaan kuolevan auringon ja kalpeat, murheelliset planeetat, jotka etsivät kadonnutta sisartaan. Sen pituinen se.